traditions are losing meaning and individualism gaining momentum, people are seeking new ways to express themselves and new phenomena to hold on to. Many traditional communities, such as locality-based communities or extended family networks, have given room to other sources of community, such as fan cultures. Media provides individuals countless communities as options to choose from, expanding over local boundaries that previously defined the limits of social networks in many ways. This then has enabled, as Heinonen calls it, the closeness experienced afar. What he means by this is that people can act as members of communities that are situated, for instance, in other countries around the world and nonetheless feel closely attached to them. So, traditions are no longer strongly connected to local and social interaction. All this has had an effect on the nature and significance of fanaticism. As the role of free time activities as building blocks for a person's identity is growing, being a fan offers a way to keep meaningful traditions in one's life. In our consumer culture, people define themselves in terms of activities, objects, and relationships that give their lives meaning. Personally, I've been a fan of a foreign football team as well as a number of bands for over 15 years now. And all along, fanaticism has been a highly important issue for me. Fani on aina ollut tärkeä asia, mutta se ei silti ole silleen, mulle ollut semmonen, mitä mä hirveästi toisin esiin muille ihmisille. Se rupesi kiinnostaa just, että mikä siinä on siinä ilmiössä. Että se on tavallaan niin etäinen, mutta silti ihmisille se on tosi tärkeä, merkittävä juttu. Ne kiinnittyy siihen tosi voimakkaasti. Mikä se juju oikein on, että sitä niinku, ei pelkästään että siihen lähetään, vaan myöskin, että sitä edelleen niinku ylläpidetään ja tehdään jatkuvasti. From the perspective of marketing, research on fanaticism could provide some interesting insights and learning opportunities on consumer behavior. After all, the time has passed when customers were seen as passive victims of marketing actions, as the focus is now moving from average consumers towards finding more active and more brand-loyal customers. Also, as mentioned by Smith, classic concepts to build brands based on cognitive and utilitarian factors have begun to give way to emotional branding, viral marketing, and fan-based marketing. Even though a noteworthy amount of research exists, there are some deficiencies in the prior work related to fanaticism. To begin with, research has often concentrated on the extreme forms of fanaticism, and many times it has looked at the issue from a negative viewpoint. It is understandable to notice why this is so. By looking at the extreme fanatics, the behavior of a fan feels easier to study and recognize. One could say that only the extreme behavior is significantly different. In addition, fanaticism has been researched mainly in community contexts. This may have led to a situation where the fans found for research were the ones that wanted to be part of a fan community, and, as a result, all fans were labeled this way. Fans who do not conform to the typical image of a traditional fan are quite often ignored in a number of discussions of fan cultures. For instance, more ordinary or even mundane everyday forms of consumption have been largely ignored. This basically distorts the image about what is essential in fanaticism and what being a fan is all about. The relativity of things has gotten out of hands as media and research look into the far end of fanaticism. If researchers assume fanatical consumption to be just some distant end of a normal consumption continuum, fanatics will become only flawed normals. All in all, if we are to understand the contemporary nature of fan cultures, we need to understand the contemporary and changing nature of fan cultures and patterns. This includes extreme fans, hooligans, but most importantly, it also includes all those fans that do not fit the descriptions of these groups of individuals. For these reasons, the aim is to shed light on the multiplicity of forms that fanaticism exists in. This study is founded on the work of Rose and Wood, who look into the world of paradox negotiation and consumption of authenticity through reality television. According to them, authenticity is a reconciliation of the tensions between what is subjectively real and fantastic.
This reconciliation happens constantly in the lives of fans as they deal with various contradictory situations and aspects, whether they realize this or not. My aim is to show how fans make sense of their identity through fanaticism and through various contradictions related to it. What's special about the form of fanaticism that relates to football is that most people are fans of a specific team. There are some people that fanaticize football as a game and also everything related to it, but football is a team sport and most fans are thus fans of a team. So, how does one choose a favorite team in reality? As it turned out during the research and interviews, there is no one clear way for turning into a fan of a certain team. Many interviewees stated that there is no grand story of how it all began. It might have been an individual player, it might have been the success of the team at the right time, it might have been a cool logo, the team's potential, entertaining style of play. The list goes on forever. In any case, there was something about the team that other teams didn't have. Or in some cases, other teams were already taken, as many times individuals chose different teams than their family or friends. Kyllä mun faija on just kova Liverpool-fani, mutta onneksi nämä niinku huonot tavat ei meille kaikki sentään periydy meidän perheessä. Broidi on ollut Inter-fani, joten sen takia mä oon varmasti ruvennut ehkä myös kannustaa jotain muuta kuin Interia ja ehkä sen takia myös Italiasta jotain. Parker and Stewart found out that main reasons for supporting a team were parental and geographical linkage. But these don't always apply, especially in countries like Finland where many people are fans of foreign teams. It is because the focus has been on the local fans that the results are so different. Fanaticism gives a chance to be connected to something bigger. People negotiate the situation differently, what is real and what is fantasy. Some people end up becoming fans of more real teams, such as local teams where going to see matches live is a lot easier or even possible compared to other teams. Others choose teams that possess more ingredients of fantasy. A team playing in another country, a team that you can only follow from television and internet, and so on. As Zizek points out, through fantasy we learn how to desire. In constructing our fantasy version of reality, we establish coordinates for our desire. We situate both ourselves and our object of desire, as well as the relation between. One must keep in mind that many fans choose the team at an early phase of their life, early on before they have an understanding of many things. No okei, eka oli ehkä niinku ajaksi just silleen vähän aikaa, mutta se oli vielä silloin, kun ei tiennyt muuta kuin Litmasen. En mä oikein tiedä edes. Ilves, TPV, molempien pelejä kävin kattoon, kummassakaan ei ollut mitään niinku semmoista, mikä sytyttäisi. Haettiin niinku jotain suurta ja mahtavaa ja itse oli kun Tamu perustettiin sen 13-vuotias. Arsenal sattui menestyä ehkä silloin, kun mä olin siinä 10 ja 15 vuoden iässä. It is in fact quite obvious that people are fans of the world's best teams and best players. People wanted to be part of something bigger, and attaching themselves into the team as their object of desire seemed as an appropriate way to carry this out. One might go as far as to say that it actually doesn't matter which team you choose and why. Finaali oli Juve Ajax, sitten yhtäkkiä mä huomasin, että mä kannustan Juvea. No mitä vittua. Mä luulen, että mä kannustan Ajaxia. Eli fanien alkoi kesken peliin. Hetkinen. No niin, mulla oli vielä Ajaxin pelipaita. En tiedä, oliko päällä, mutta... Ei se vaihtunut, kun punainen raita vaihtui mustaan jotenkin. Because after you have made the decision, as we will soon find out, different rules start to apply. Football brands rarely deserve loyalty. They have treated supporters extremely badly over a long time period, offered them dreadful facilities, poor customer care and little respect. Despite this, they command the highest level of brand loyalty of any product sector.
Once one claims him or herself as a fan of the team, one must stick with that choice. To change the team, the object of fanaticism is not approved amongst fans. It is a sort of an unwritten rule. Se on rikos. Että jos niinku ei puhuta jostain pikkupojasta, vaan semmosesta. Että se, ei se, niinku, se on semmoinen jotenkin semmoinen niinku kirjoittamaton laki. Se, että kun sä fanitat jotain, niin se on kaiverrettu suhun, että sä et voi olla mikään Juudas. Players can change, managers and staff can change and switch into other teams. The style of play can change, success can change, and logo and financial status can change. Basically, all things related to the teams can change, except the fans. Joku miettii sitä, kun oli noita Juvel lahjuusjuttuja, tippu Serie B ja muita, niin ei vaikuta muuhun. Tai siis silleen, että ei se, that's it, ei sillä voi mitään, että ei se niiden pelaajien vika ehkä ollut. As Tapp stated, sports supporter loyalties are more complex than it is suggested by the simple conventional wisdom that all fans will support you ever more. Nevertheless, the crucial point here is that the rule still exists and is obeyed by the majority of fans. Tampere United seuran nurin virallisesti tällä hetkellä. Kannattajat pitää edelleen yhtä ja perusti oman seuran, hoitanut erittäin hyvin hommansa. Hieno nousukarsinnan jälkeen 6-5. Kotiavauksessa kävi 160 ihmistä paikan päällä. Viime vuonna oli 6,5 katsomassa nousukarsintaottelua plus, että se näytettiin internetin kautta suorana selostuksella. Ja tilastojen mukaan noin 500 ihmistä kävi katsomassa striimiä. If it would be appropriate for fans to change their favorite teams whenever they chose to do it, the whole point of being a fan would lose its meaning. Siis sehän niinku ei, vaikka seura tippuisi nelosdivariin, niin ei se sitä faniutta lopeta päinvastoin. Since fans have a lot at stake, they want to influence decision making that concerns the team. Still, many times it can feel as if fans are completely powerless to change or even have effect on the team they support. Kannattajathan perusti oman ry:n, että voi ostaa osakkeita. Sen kautta saatiin sitten niinku päätäntävaltaa mukamas. Että eihän meillä niin paljon ikinä sille kannattajaporukalle tullut niitä osakkeita, olisi niinku ollut edes enemmistöön lähellekään mitään. Ääntä kuuluvia vähän enemmän sinnekin päin. Et se oli siinä vähän pohjana. Plus myös se, että saatiin tuettua rahallisesti seuraa, koska osakehan maksoi kuitenkin aina. Football and fanaticism can be described as both inconsistent and consistent at the same time. To start with, the fan has no real control of what will happen in any single game. There is always a chance, no matter how small, of any team beating any other team at a given match. As has always been the case with sports, nobody is in total control of the events. Yleensähän nyt aina muistaa kun on peli, mutta sitten, että niin nyt se alkaa parin tunnin päästä, nyt pitäisi päästä telkkarin ääreen, tai sitten jos joskus ei telkkarissa näe, niin sittenhän netin kautta striimejä ja muita, niin sieltä. Että kyllä jos niinku peli on menossa ja sitten niinku on päättynyt ja muuta ja sä et tiedä tulosta, niin on kuin tulisilla hiili, jostain se pitää selvittää. Että kyllä se silleen, ei se nyt fanaattista ole, mutta kyllä se pitää aika nopeasti tietää, missä mennään. Joo. Että jos niinku eilen ollut peli ja mä en tiedä tulosta, niin mä olisin ihan kuin multa puuttuisi jotain. Chance has a big significance in the nature of football fanaticism. It builds up the tension when one never knows when something major is going to happen. It is partly what keeps fans excited about it. Ei varmaankaan siis silleen niin Arsenal-peliä, eihän se voi kauhean rentoutuneesti sitä seurata, sä niin tavallaan niin jää jännittyneenä koko ajan. Että toisen peliä voi silleen niin katsoa enemmän analyyttisesti, että hei toi pelaa hyvin, ja, koska siinä ei ole niin merkitystä, kuka voittaa, mutta siis niin Arsenalin pelien katsominen joskus aika musta tuskaa sitten, varsinkin jos ei tule tulosta, niin se on niin tämä faniuden tämmöinen masokismisuus, että se ei ole aina kiva olla fani, varsinkin kun tulee kuonoa. Yet football is something constant, something with regularity. Game after game, week after week, season after season. Many things in people's lives change, but football remains the same and unchanged.
While the results cannot be produced, games are quite regularly formed. With only minor changes during the season, the schedule is figured well before the season begins. It must bring some sort of clarity to the lives of fans. Kyllä se vähän sellainen, jos ei tule mitään hyviä pelejä, niin onhan se ihan sehän syvältä. Sitten pitää keksiä jotain oikeat tekemistä. This is also something that fans find beneficial. Fanaticism brings regularity and traditions into everyday life, which seems to be even more fragmented these days. So, even if it is quite uncontrollable and inconsistent, it is at the same time very regular and consistent. One point of being a fan is that no matter what happens, the fan will stick by the team. Mun mielestä faniukseen liittyy, koska aina joka vuosi niin yksi joukkue voi voittaa mestaruuden ja sitten kupi voi voittaa. Että tavallaan ne fanius on oikeastaan aika tuskasta se koko taival, koska jos on 22 joukkuetta, niin vain yhden joukkueen fanit voi juhlia viime kädessä. In a sense, it could be said that success and wins are not important as in defining whether one remains a fan or not. But they still matter, and they matter a lot. Without wins and losses, there wouldn't be really any point in playing. Why would one do it if there were no aim to go in the end? Success and winning is important, but nonetheless they are not the main points or the most important issue in fanaticism. Mä olin ihan saletti, että Juve nousee saman tien takaisin, niin kuin nousikin. Mutta sitten sen jälkeen oli aika syvää aikaa. Kun en mä tiedä, vissiin rahahanat aika lailla kiinni ja sitten ei oikein hankittu pelaajia ja sitten sijoitukset oli ja mitä oli ja ei oikein niinku tuntunut. Et jossain vaiheessa tuntui, että niinku tää ei käänny enää ikinä takaisin siihen, niinku, että taistellaan niistä mestaruuksista. Muista oliko siinä parikin kautta, kun ei päässyt Eurooppa-liigaan tai jotain, kun on joku 8 sarjassa Italian liigassa, missä ei kuitenkaan niitä isoja jengejä niin paljon ole, niin se on aika häviä joka toisen pelin, niin se oli aika synkkää. No tavallaanhan toi on niinku ihan helvetin hyvä, että oli noita huonoja aikaa, koska kyllähän se silleen, kun ennen sitä niin Juve oli aina kärjessä, aina tsemppärissä, aina niinku silleen taisteli niistä. Niin tollanen vähän samoin Hifkin kanssa, että kun taaperetaan niinku koko ajan, sitten se menestys tuntuu ihan erilaiselta tavallaan, että käytiin pohjalla B-ssä, sitten huonoja aikoja, sitten tulee mestaruus, niin kyllä toi mestaruus mikä tuli, niin kyllä se tuntui parhaalta. Also, success may have meaning at least in the beginning. Cialdini has talked about the phenomenon of basking in reflected glory, where people attach to the team when it's winning more than when it is not. For fans, though, this might be a decisive factor when choosing the favorite team in the beginning, but it loses its meaning later on as the so-called rules of fanaticism start to apply. Since a fan stays as a fan even during and across losing seasons, the fan may have little ability to bask in reflected glory. Voittaja on helppo aina hyvyillä, mutta se niin kuin fanius, totta kai se on niin kuin tavallaan se jäävuoren huippu, mutta se, niin kuin se ja siellä pinnan alla on niin paljon enemmän kuin se huippu, mikä näkyy. Että on se aika rankkaa, jos tavallaan joukkue taapertaa, että se fanius niin kuin se tuottaa todennäköisesti enemmän tuskaa kuin iloa, mutta ei sille silti voi mitään. Sä oot fani ja sillä selvä. In some sense, fanaticism is based on the idea that stars are constructed by their fans and owe their stardom entirely to them. Therefore, fans feel like they are part of the team. Fans can be portrayed as part of the product, but they are also co-producers. At stadiums, people do not come to see just the players, but also the audience, to experience the live atmosphere produced and created by the players on the pitch and the fans in the stands. Besides the match event, fans play the part of brand messengers for the team every day with their actions, both in real-life situations and in social media. They are the ones who mostly create conditions and activities for themselves. One example of this is the way fans talk about their team, the players and fans combined in the form of we. Niin kuin tulee puhuttua ihmisille, jotka kannattaa, tunnen paljon ympäri Suomea eri seuroja kannattavia henkilöitä. Ja vaikka ne ei olisi niitä ihmisiä, jotka siellä sektiossa huutaa, niin jos mä kysyn, miten te niin pelasi se seura, mitä hän kannattaa, niin mä kysyn yleensä te. Miten te pelasitte, millainen teidän peli oli? Miten teidän peli päättyi?
This could be interpreted in a way that fans don't want to make difference between the performers, as in players, and themselves. Fans are in fact a really active bunch for most parts, for instance in social media sites. One must keep in mind that fans use time doing fan-related things almost every single day. Matches take only approximately 2 hours each week, so a lot of fanaticism happens elsewhere than at stadiums or during games. Mitä nyt on niinku Hesarit nää, mutta aika vähän niissä yleensä on mitään. Siis esimerkiksi kännykässä löytyy niinku sitten Call Mighty-ohjelma. No aika paljon tulee Futisfoorumilta luettua. Jonkun verran tietty niiden nettisivuilta, mutta en mä tiedä, mä tykkään niiden nettisivuista, ne on jotenkin epäselvät. Joka sitten aina ilmoittaa 2 tuntia ennen peliä että nyt on peli alkamassa. Futisforum 2 on paikka, missä tulee vietettyä erittäin paljon aikaa. Paras sivusta. Soccerway.com. Sitten tähän semmoinen, että voit minkä tahansa seuran, niin se seuraa sitten ja muistuttaa, että siellä on kaikki päivän pelit vittu kaikista maailman sarjoista, ihan kaikista divareista, kaikesta näkyy live-tulokset. Tampere Unitedin kannattajia seuraa erittäin aktiivisesti Twitterin kautta ja heidän kotisivujen ja Facebookin kautta. Sitten BBC toi football. Siellä ja sitten sieltä sä näet kaikki kokoonpanot, näet kaikki tilastot. Sitten muut suomalaisen jalkapalloon keskittyvät sivustot on kanssa. Tässä on vaikka Juventuksen, siellä näkyy kokoonpanot, ketä on jengissä, paljon on tehnyt maaleja, paljon on pelannut. Facebook on ehkä se toisiksi käytetty, Futisforum on ehkä käytetty. Kaikki siirrot paljon on maksanut ja kaikkea, näkyy tosi tarkkaan kaikki. Se on hyvä. Mun äitikin käyttää sitä. Heinonen claims that keeping up to date becomes necessary in order not to drift out of the community. It's mainly about the individual's inner need to keep updated, which brings the fan a feel of belonging and control of knowledge. It is also something that becomes a requirement for being a fan due to the constant football that's going on. Pyrin katsoa livenä, mutta just tää haaste, mitä mä sanoin, että kun ne ei näytä niitä pelejä, niin sit se on joko striimin varassa tai sit jos tulee on mä pari kertaa silleen, että ne on näyttänyt jostain syystä jälkilähetyksen seuraavana aamulla, vaikka ei ole näyttänyt livenä. Mutta se on paha, jos olet matsin mennyt ja sä oot ottanut sen nauhalle, niin sä et halua missään nimessä tietää sitä tulosta, koska ei ole kiva katsoa matsia, kun sä tiedät lopputuloksen. Mä oon yrittänyt olla seuraamatta tulosta. Sitten ei voi mennä mihinkään Facebookiin, Twitteriin, kun Buffon paukuttaa siellä viestiä. Nyt ei saa kuulla mistään. Tekstiviestiä, ei muskalla katsoa. Mutta kyllä Fudiksen katsominen jälkilähetyksen on vähän perseestä. Mikä fiilis se on, jos sä oot vaikka, että pääset kattoo peliä ja sä et tiedä tulosta? Niin... Kyllä mä sen soitan heti. Joo. Sitä ei malta olla Ei. All this considered, it is a bit surprising how little attention fans pay to consumption. As Kosinets points out, fans may want to distance the text, as in this case, things related to the team, from its superficial status as a commercial product. One way of doing this is to turn the object of fanaticism into a sacred matter, to give it some special meaning, so that the apparent commercialism of football stays remote. Thus, consumption might be something that fans don't want to think about, even if they spend large sums of money into it. Being in the role of co-producer is important for fans, as it brings more meaning to fanaticism. This way, their actions and experiences don't feel as non-vicarious, as in done for someone else. Rose and Wood comment on that the part of the process of engagement depends on the viewer's ability to make a personal connection with the human beings participating in the reality program. This can be also recognized in fans. They make a connection to the performers, as in this case players, but also to other fans. Meni alun perin silleen, että mä olin Ajaxin littifani niin kuin varmaan kaikki siihen aikaan. Ja siinä samalla kun rupesi seuraa enemmän fudista siihen aikaan, niin sitten se just kun Juve oli aina tsempparista, jotenkin se tuli vaan siitä sitten. Ja Del Piero oli saman tien, kun se oli Jumala silloin. Voi olla, että se ehkä alkuun oli enemmän silleen, että Del Piero
Ja sitten enemmän on tullut koko ajan niin kuin jengiä. Niin ja nyt tietysti aika Del Pieron jälkeen, niin nyt se on sitten ihan erilainen. Tietääkö se millä asialla mä jotenkin niin kuin, että se ei loppunut siihen, että Del Piero... Ei todellakaan, siis on se nyt jo useamman vuoden ollut kuitenkin. Siis. Tai se on mä siitä lähtien alusta, ettei kannastanut Juventus, mutta niin kuin enemmän varmaan alkuun tuli just sen pelaajan takia. Varmaan mä niin kuin tykästyin Del Pieroa pelaajana sen kikkoihin, siitä lähti siitä tykkää siitä jengistä. Ja sitten koko ajan enemmän, niin kuin enemmän ja enemmän jengistä. In some sense, fans are part of the same community, the football fan community. But at the same time, they belong to separate communities, for instance to fan communities of their favorite team. Albeit one might assume that these team fan communities would be most significant to the fan himself, this is not always the case. Se on myös tavallaan se yhteisöllisyys on niin kuin siinä fani, vaikka sä voit olla fani niin kuin ihan yksinkin, mutta se, että on niin kuin kavereita, jotka pystyy tavallaan samaistumaan ja puhumaan samoista asioista, olemaan väittelemään eri mieltä. Jälkipelihän on siinä tavallaan tämmöinen naljailu. Se on myös tämmöinen suola, vähän suolaa haavoihin. Myöskin niin kuin toisten fanien, niin kuin eri seuraajien fanien kanssa. Se fanius on niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin omalla tavallaan kilpailuhenkinen, mutta sitten fanit faneina yhdessä, niin kuin jalkapallofanit, niin ne on myös semmoinen oma rotunsa. The development of television, international transport and the internet has enabled fanaticism to exist as a community without the physical proximity. Tunnenko ketään? Yhden Juve-fanin mä tunnen, mutta se on se tuli myöhemmin sit vasta, italialainen kundi. Mutta ei Suomessa niin kukaan kannusta Juventusta oikein. In most cases, people become friends with like-minded people, and often football is the connection. These communities can be much more significant than the fan team community, which is in a way distant. Overall, there are many communities a fan can be simultaneously part of, and it is pretty much individual how fans connect with them. Fans have a need for both external and internal involvement. It is important for fans to show their fanaticism externally to other people, even if it is a highly personal matter in the end. One concrete way of connecting with other fans, whichever community at hand, is to wear football products like scarves and recognize other people wearing them. No välillä nyt tulee ehkä joku paita päällä oltuu, semmoinen joku pikeä paita, mutta seuran logoissa, mutta en mä tiedä, moni ei varmaan ymmärräisi, mitä siinä lukee. Että sillä ei osaa yhdistää sitä hirveästi. En mä sitä nyt niin esille tuo kuitenkaan sitten lopulta. Et se on sitten aika sen mukaan, että kenen seurassa on. Duuniskin mä oon pitänyt välillä Juve-paitaa tuossa alla silleen, kun oli pelipäivä, niin sitten mä pidin vähän enemmän auki, että kaikki näkee, että mä oon Juve-mies. Kukaan ei sanonut mitään, mä olin pettynyt. Kaikki varmaan katsoivat, mikä vittu jätkätä. Richardson and Turley claim that fans who are not from the local area, fans from other countries for instance, have a stronger dependence on official merchandise and products to ensure the development and maintenance of self as a dedicated fan. Even if this were true, it must be kept in mind that even for fans from other countries, fan merchandise does not play that significant a role in their everyday life. No eihän niitä oikeastaan tule. Siis kaulahuivit, mä just kun käyn paikan päällä, niin ennen peliä ostaa kaulahuivit, se on siistiä, sit menen siellä kattoo peliä. Sit mä oon itse asiassa, mulla on ne silleen esillä mun himassa, niin kaulahuivit silleen, ja miksi mä oon käynyt paikan päällä. Mutta eipä niitä nyt ihan yksittäisiä kertoja, jos lähtee fiilistelemään jotain. Joku peli tai jotain, niin voi olla, mutta aika vähän. Highlighting one's fanaticism is not something fans find necessary to do in most situations. Once again, for fans it is not the most crucial aspect in being a fan to let others know about it. Also, recognizing other fans comes quite naturally for many fans. Miten jos näet muuten jotain tyyppejä, mitä joku jalkapallokin pipo, niin... Kiinnitän saman tien huomioon. No mä bongaan saman tien, ja sit jos mä näen jonkun kaulahuivin, koska ne tunnistaa aina, että onko se yleensä tunnistaa suoraan, että onko se jonkun jengi. Just jää vituttaa, jos se ei näe siitä, että se on liian piilotettu, tai silleen sä näet, että siinä on vähän väreä, mutta sä et tiedä mikä se on. Mut kyllä mä yritän bongaa, tai siis en mä tiedä, se on ihan automaatti. They automatically take notion on any gear worn and want to find out which team that person supports. Kyllä niihin tosi paljon kiinnittää huomiota. Esimerkiksi tänään viimeksi
näki Manchester Unitedin pipos jonkun kaveri. Heti tuli mieleen, että no totta kai pilkes silmäkulmasta sanoa, mutta että onpas tyhmä jätkä. Mutta kyllä sitä niinku aina kun näkee noita jalkapalloaiheisia, niin kyllä niihin kiinnittää ihan niinku huomiota, että ei sillä vaan voi mitään. Sekin on jännä juttu, mitä on joskus ihmetellyt itsekin, että kyllä niinku helposti bongaa ja aina siitä tulee joku ajatus päähän. People who are part of a football community have an interesting way of wanting to be a part of the group, but at the same time be outside of the group. The more or less developed ability to both stand back and get involved is the existential mode of the modern individual self. Vai se olemassa jotenkin niinku sitä osa jotain jengiä? Osa faniikkoa? No tavallaan, jos miettii Juvea, niin tavallaan en, koska musta tuntuu, että mä oon yksin tai siis silleen, just mä tiedän se ehkä yhden, joka kannustaa tai silleen niinku. No ja sit just se, että ite ei tuu niinku kellekään randomille varmaan edes menty juteltua tai silleen. Ainoastaan just niinku no Saksan reissut on varmaan ainoa, että siellä on tullut niinku juteltua paikallisten fanien kanssa. Sitten heitetty paljonkin läppää, mutta jos mä käyn aika paljon yksin kattoo pelejä, mutta en mitään siellä, mä vaan join yksin kaljaa ja huutelen. Ei ole sellaista yhteisöllisyyttä välttämättä siihenkään sitten. For fans it might be necessary to make the assertion that some people are real supporters, real fans, and others are not. There are many ways that fans can make difference between themselves and others as a fan. Fans of other teams, fans of foreign teams versus fans of local teams, fans watching games from TV, fans watching games live at the stadium, and so on. Mä en ymmärrä sitä, että jos nyt olisi lauantai tuo pyörisi Valioliiga, siellä pelaisi Manu vaikka ja Manu häviäisi, niin miten se voi pilata jonkun suomalaisen päivän? Sillä minkä näköisiä siteitä siihen seuraa. Kyllähän niillä ulkomailta on aina haettu niitä, mutta kun se on mennyt ihan hysteeriseksi touhu tämän internet-aikakauden myötä ja vastaavan myötä, TV-näkyvyys on tullut ihan erilaiseksi, niin ei niin kuin suomalaiset osaa enää niin kuin katsoa, että jalkapalloa pelattaisiin Suomessa. Se kysyy vasta perusteella, että minkä takia suomalainen jalkapallo on paskaa. Sanoo, että ihmiset yleensä sanoo, että se on paskaa ihan suoraan. Oletko käynyt milloin pelissä viimeksi? Niin vastauksen tuo ei ole ikinä käynyt. No miksi et ole käynyt? No se on surkeeta. Totta kai se pelin taso on heikompaa, mutta millä sitä saadaan paremmaksi? Mennään sinne paikan päälle, tuodaan sitä rahaa niille seuraille, ostetaan se kahvi, pulla, hotdogki ja ehkä pisse 2 siellä pelissä, ostetaan se pääsylippu sinne. Sillä sitä rahaa saadaan sinne. It can even be the case that one would prefer to distance oneself from other fans of the same team, as this could in a way lead to the destruction of the fantasy and uniqueness of the fanaticism. Eikö itse asiassa, hei, tosta tuli mieleen nyt yksi juttu tosta noin, niin yksi mun asiakas silloin oli Juventus kuoret kännykässä. Sitten mä olin, että nyt jatkaa Juve-fani ja jotain. Yritin siinä jotain, mistä sä oot tilannut noin kuoret ja jotain. Sitten se jatkaa, no netistä. Mistä on? No sieltä seuraa sivuilta. Yritin niinku jotain siinä niinku silleen vähän. Joka oli aika jännä, että se jätkä oli ihan sulkeutunut. Kun taas siitä asiakkaille soi... Se on ainoa, joka on tullut. No niin, on tullut yksi vastaan. En mä tiedä, oliko se edes fani, vai oliko se, ei vittu, onko Juventus-kuoret. There might be a fear that when coming across with other fans, you lose the feel and image of how you prefer to see your own team. Or it can be that you don't even want to identify with real existing fans, but just to identify and connect with the team and the players. Therefore, one might avoid meeting, or at least not seeking for contact with other fans of the same team. To come too close to our object of desire threatens to uncover the lack that is, in fact, necessary for our desire to persist, so that ultimately desire is most interested not in fully attaining the object of desire, but in keeping our distance, thus allowing desire to persist. Because desire is articulated through fantasy, it is driven to some extent by its own impossibility. During the interviews, it became clear that football and fanaticism can be intensely important issues, even if they would not seem to be like that externally. This is because fanaticism can be a profoundly personal phenomenon, as pointed out by Chang.
People have very personal views and experiences on their relationship with the team. The ultimate reason why fanaticism is then actually taken on and why it stays as an important part of the fan's life is that it perfectly fits the fan's actual or desired self. Hauska ilta, jos tämmöisiä irtaantuu arjesta, siitä oravan pyörässä, mikä työelämä on, niin sehän sitä on niin kuitenkin, että miksi näitä pelejä lähtee kattoon. Joku lähtee lauantaina ryyppään kavereiden kanssa ulos, nollaa täysin, tuo pailaa jossain Onnellan tanssilattialla. Toista taas ottaa kaverit mukaan, lähtee linja-autolla toisen puolen Suomeen kattoo kannattamansa seuraa. Kumpi on parempi vaihtoehto? Kaikki voi miettiä. Mä aina itse valitsen sen, että mä lähden kavereiden kanssa toisen puolen Suomeen katsoa sitä Suomessa jalkapalloa. Tuli taivalta vettä, lunta tai mitä tahansa. According to Giddens, identity is not found in the behavior or others' reactions, but in the individual's ability to maintain a specific narrative, a sort of a life story. One must attach events that take place in the outer world into this narrative about oneself. This then relates to Zizek's idea of imaginary identification and symbolic identification. To put it simply, imaginary identification is identification with the image representing what we would like to be, and symbolic identification is identification with the very place from where we are being observed, from where we look at ourselves so that we appear to ourselves likable, worthy of love. Loppupeleissä kyllä se urheilukin on viihdettä ainakin mulle, että ei se kuitenkaan riitä se pelkästään, että se on se joku tietty suosikkiseura itselläkin. Et kyllä mä sen nyt samalla tavalla vähän näen kuin minkä tahansa mun kulttuuri, että jos se on huonoa, niin en mä niinku pakota itteeni sitä seuraamaan, että kyllä mulla on parempaakin tekemistä sit siinä tapauksessa. So, self-identity is not something given, but instead something that must be steadily recreated and maintained. The act of fanaticism provides the individual tools for reconstructing the identity and the life narrative. Constantly happening football gives the person touching points where from one can choose the things that fit best with desirable identity and narrative. An understanding of one's own identity is then gained through telling the narrative. So the stories that fans tell give very interesting insights on how they perceive themselves among others. The very act of telling one story is an act of meaning making. The fanaticism has to become the fans' own thing that defines and describes them. Se on muuten varmaan hieno jalkapallokokemus ikinä, kun mentiin Düsseldorfissa, lähdettiin junalla Duisburgiin, vierasfaneen mentiin sinne, niin jäätiin juna-asemaan, sitten siinä oli saman tien poliisi vastasi, sitten se katsoi, että minkä värinen huivi meillä oli, näytti tohon suuntaan, lähdettiin kiertää, käveltiin siellä katu, ihan vitus spooky-fiilis, kun oli ilta, pimeetä, kadut oli vedetty silleen, että siinä oli kyttää autoja vaan niinku vitusti. Ja siellä itse asiassa vähän, no niin jumalauta, niin, tulee hieno tarina. No niin, mennään. Sitten niinku kaikki niinku vierasfanit, paitsi me oikeastaan, niin meni siitä sivusta sisään, niinku missä olisi vierasfanisektio. Meillähän oli sitten Suomesta Print at Home-liput. Ja sitten, näiltä ei päästä tässä näin, niillä on se laite vaan siellä jossain toisella puolella. Sitten mentiin ja sitten loppujen lopuksi oltiin siellä, niin mistä menee kotifanit sisään. Sitten oli tietysti, kun en tiedä minkä takia se huivi oli siinä päällä, enkä piilottanut sitä. Sitten marssittiin siitä yhtäkkiä, siis kun oli meillä oli punamustat huivit siinä ja sitten siellä oli kaikilla muilla sinivalkoista. Ja sitten silleen mentiin yritettiin kertaa koko stadin kanssa, mentiin sen kotipäädin läpi silleen, että se oli ihan täynnä, että joutui silleen excuse me, että joutui tunkemaan siitä, niin tuli pikkasen vihat katseet sieltä kaikilta. Ja sitten jossain vaiheessa tuli joku Skodasmaa jaloille ja sitten oli jotain, Joonikin sai jotain osumaa. Me tultiin sieltä kaverin muijan kanssa perässä, seurattiin sitä tilannetta, miksi vittu nämä kundit lähti juokseen siitä melkeinpä, kävelee siellä saatana. Kaikki kattoo sillä, mitä helvetti. Me katsottiin, vaikka ne kaikki seuraa näitä, mitä niillä on noin kuin. No, sit päästiin onnellisesti kuitenkin sinne kotimatka oli. Soittujen keskellä. Joo, soittujen keskellä. Se on paras fudiskokemus siellä. 8000 vierasfania Duisburgissa divaripelissä. Yes!
Vidal, kyllä. Ja se on sen oletus.